nyt vuoroon pääsee sitten, ei välttämättä vielä aivan yhtä kova tähti kuin nämä aiemmin esitellyt, mutta toisaalta viitaten Pipon tuohon alkupuheenvuoroon panostus Team Kisakallion, eli tämän nuoremman ikäryhmän toimintaan on myöskin ollut merkityksellistä, ja tämä seuraava urheilija, joka oli MM-kisojen ensikertainen, ponnisti tuosta valmennusryhmästä, ja ikää vasta 22 vuotta. Tervetuloa Topi Syrjäläinen, Helsingin Suunnistajat. Ja valmentajaksi tähän parivaljakkoon liitetään sitten myöskin samasta seurasta. Aiemmin ehkä sprinttisuunnistuksen puolelta, tämmöinen spesialistina tunnettu ainakin analyysien ja ratasuunnittelun puolelta. Ja myöskin täällä jo viitattiin tähän urheiluhistorian tutkimiseen ja suunnistuksestakin teoksia kirjoittanut henkilö. Ja itse sanon vielä mediapersona Aamu-TVn jälkihien perustaja. Tervetuloa Kalle Rantala. Moi vaan kaikille. Haluat säkin sanoa? Moro moro. Jatketaan varmaan aika samaa linjaa, että varmaan meikäläinen puhuu ja kyselen kaikkea hassuja sitten Topilta. Pidemmittä puheitta mennään asiaan, eli miksi Topi pääsi MM-kisoihin ja mitä jatkossa ja kaiken näköistä. Lyöppäs vaan sinne eetteriin seuraava. Ja tosiaan 2016 kesällä suunnilleen aloitettiin tämmöinen valmennusyhteistyö, että rupesi henkilökohtaiseksi valmentajaksi. Ja meidän linjaus oli siinä vaiheessa, että tavoite on menestyä aikuisissa ja kansainvälisellä tasolla, eli MM-kisoissa. Eli ei tavoiteltu oikeastaan J-Voc-menestystä, vaikka totta kai se tuli niin kuin ekana semmoisena portaana, että kannattaa varmaan päästä ensi kesänä kotiin J-Vociin. Sitten seuraavana vuonna varmaan sopiva askel on maailmankappiin, ja sitten katsottiin, että 19 on Norjassa MM-kisat, niin se on sitten seuraava askel. Ja näkökulma oikeastaan meillä on se, että kilpailema oppii kilpailemalla, eli jos haluat pärjätä MM-kisoissa, niin pitää päästä niihin koviin kansainvälisiin startteihin. Eli maailmankappi tulee, on nyt ja on jatkossakin varmasti semmoinen tosi keskeinen osa valmennusta. Eli siellä pääsee kohtaan niitä parhaita ja mittaamaan sitä tasoa. Ja samoin leirit nyt on ollut tosi hyviä, että tämä on tullut tämä maajoukkueen yhteistyö eri maiden välillä. Moni on varmaan profiiloinut Topi ehkä semmoiseksi niin kuin sprinttisuunnistajaksi, että sprintissä on ollut tosiaan ihan hyvä näyttökisoissa, mutta mun mielestä Topin paras matka tulee olemaan pitkä matka. Et siihen on ehkä ominaisuudet olemassa, ja oikeastaan se menee vähän niin, että jos et pärjää sprintissä edes kotimaassa, niin et todennäköisesti pärjää sitten kansainvälisesti millään matkalla. Eli sprintti on vähän niin kuin semmoinen se on vähän semmoinen testi, että onko edellytyksiä, koska se on kuitenkin semmoinen juoksukykytesti ja sitten tietysti taitotesti osittain. Vähän olosuhteista. Topi siis on Mikkelistä, se on varmaan oikea, ja Navi kautta Anttu tausta. Ja Helsinkiin muutit. Joskus kerro vähän taustaa. Sulla on isoveli, joka tuli ensin. Joo, eli Mikkelissä Navissa suunnistusopit saatiin. Siellä oli silloin aikana tosi kova nuorten jengi. Aho Lattu siellä edelleen ja sitten oli paljon muitakin. Siellä oli niinku, no joo, että opit sai. Ja sitten niin tavallaan siinä tuli semmoinen hetki, että tarvisi jotain uutta ja sitten niin katteltiin vähän uusia seuroja ja sitten niin lukioon toi Arttu meni Helsinkiin ja sitten tavallaan siitä tuli luonnollisena vaihtona toi Helsingin suunnistajat ja sitten itsekin vaihoin samana vuonna seuraa ja sitten vasta niinku pari vuoden päästä siitä itse meni tonne Märskyyn, että siitä se lähti. Jee, se tosiaan. Sitten kun aloitettiin tämä harjoitusyhteistyö, niin tietysti keskeistä oli se, että hyödynnetään olosuhteet maksimaalisesti. Eli Märskystä tulee hyvä runko harjoittelulle ja siihen päälle pitää vetää tietysti muita täydentäviä harjoituksia. Tehdä siitä tavallaan, siitä mitä Märsky tarjoaa, niin pitää tehdä se itselle sopiva versio ja koittaa niin kuin parantaa sitä mahdollisimman paljon. Mutta tavallaan se, että kun Märskyssä on painopisteharjoituksia, niin nehän kannattaa tietysti tehdä
ja sitten sovittaa sitä omaa tekemistä siihen. Sitten seuraava kausi 17-18, niin Topi oli urheilukoulussa puolustusvoimissa. Ja se on tietysti ongelmallinen ympäristö suunnistajalle joka on vuoden ajan siellä, että kun siellä tulee pitkiä metsäleirejä, se tarkoittaa sitä, että niistä pitää palautua myöskin. Ja sitten se aiheuttaa sitä niin kuin katkonaisuutta ja vähän niin kuin haastavampaa rytmitystä siihen urheiluun. Mutta toisaalta se tarjoaa myös paljon ulkomaanleirejä ja kaikkea muuta. Et se on vähän semmoinen niin kuin hyvä kompromissi, se urheilukoulu ylipäätään. Mutta sitten viime tai tämä kausi, niin on sitten ollut ensimmäinen kausi, että on voitu kokonaan tehdä semmoinen niin kuin oman suunnitelman mukaan täysin niin kuin omilla ehdoilla tavallaan urheilua, mikä on ollut tosi hyvä juttu, ollaan opittu tosi paljon kaiken näköistä rytmittämisestä ja siitä, että mitkä harjoitukset ihan oikeasti toimii, kun ollaan nähty ne niin kuin niissä olosuhteissa, missä me halutaan harjoitella, niin on nähty, miten asiat toimii. Nyt syksyllä, tai just äsken Topi, mutta Jyväskylä, ja katsotaan sitten, mitä hyödynnetään tämä Suomen Ateenan olosuhteet sitten jatkossa. Me tehdään tämmöistä kauden aluksi, tai syksyllä joskus. Tässä on nyt viime syksynä tehty vuosisuunnitelma tälle vuodelle. Se ei varmasti nyt näy sinne, eikä se ole oleellista, että se näkyy. Mitä voisi nostaa sieltä esiin, niin on esimerkiksi tuo punainen väri, noita pisteitä. Ne on meidän tämän vuoden pääkilpailut. Ja sieltä nyt voi nähdä sitten suoraan, että siellä on maailmankappia ja MM:iä muun muassa laitettu ohjelmaa. Eli viime syksynä, kun mietittiin meidän suunnitelmaa, niin se lähtökohta oli, että Topi juoksee Norjassa MM-kisoissa. Vähän naureskeltiin siinä vaan, että kun on vaan pitkälle matkalle kaksi paikkaa, että se voi tehdä tiukkaa, kun on vähän näitä kavereita tässä eturivissä kilpailemassa samoista paikoista. Mutta sitten keskimatkalla on kuitenkin kolme paikkaa, että kyllä nyt siihen ainakin mahtuu. Ja no, se oli sitten talven harjoittelun ydin, että tehdään harjoittelu niin hyvin, että sitten katsastuksessa tulee mielellään menestystä jo maailmankappia varten keväällä. No Topi pääsi sitten ainoastaan sprinttiin juokseen Helsinkiin, mutta sitten juhannuksena meni pikkusen paremmin vielä ne MM-katsastukset, niin tuli paikka sinne MM:iin ja syksy jatkuu sitten maailmankapin merkeissä. Isona rytmityksenä meillä on se, että talvella pidetään aika pitkä perusharjoituskausi. Tänä vuonna se tuli erityisesti sen takia, että oli se 3 kuukauden Australian keikka, josta kohta vähän enemmän. Ja sitten keväällä on pikkusen eri rytmityksenä tämmöinen kilpailun valmistava kausi, mikä sisältää sitten paljon leirejä. Sitten on kilpailukausi, sitten pidetään uutta lyhyempää perusharjoituskautta kesällä ja sitten valmistaudutaan taas kisoihin. Ja tämmöistä niin kuin ihan klassista suunnistus- ja kestävyysharjoitusmallia toteutetaan niin kuin fyysiseltä kannalta. Sitten meillä on koko ajan tulee mukana taidollisia tavoitteita ja erityisesti tänä vuonna, kun oli se pitkä Australian keikka, niin silloin talven aikana ei tullut suunnistusta, muuta kuin siellä oli just yksi leiri ja muutama kisa ja tämmöistä ihan mukavaa. Mutta sielläkin oli hyvä nähdä, oli Fredrik Tranchant oli siellä mukana ja silloin jo nähtiin, että fyysinen taso on ihan hyvä, että Fredo ei ollut oikeastaan juurikaan kovempi. Että ihan hyvää vauhtia Topi veti jo silloin. No tästä ei oikeastaan sen kummempaa, mennään vähän ehkä yksityiskohtaisempaa. Ja tosiaan mä nyt käyn sitä meidän filosofiaa tämmöistä, että oikeastaan Seppi, Janne, Jaakko, kaikki on niinku meidän harjoittelu ihan sama kuin näillä kaikilla muillakin ja filosofia ihan sama kuin kaikilla muillakin. Että ei tämä niin ihmeellistä, että samoista asioista me puhutaan ja vähän eri käsitteillä. Mutta tämä on ehkä nyt se kiinnostavampi pointti meidän esityksessä tällä kertaa, että miten me hyödynnettiin tämä 3 kuukauden jakso Australiassa. Otettiin tavoitteeksi erityisesti tämmöinen niin kuin ihan puhtaan aerobisen suorituskuvin kehittäminen. Eli ei yritetty parantaa anaerobista suorituskykyä, lähinnä ylläpitää sitä, lähinnä ylläpitää nopeutta. Ja pointtina siinä oli myös se, että koska se urheilukouluvuosi oli niin rikkonainen, siellä ei saatu tehtyä semmoisia pitkiä hyviä harjoitusjaksoja, vaan se oli tosiaan semmoista niin kuin aika lyhyttä rytmitystä, niin haluttiin tehdä nyt semmoinen niin kuin klassista perusharjoittelua ja katsotaan, että toimiiko se. No, se toimi. Viikkorytmi, mitä tehtiin, oli käytännössä semmoinen nousujohteinen, eli kevyt viikko, jonka jälkeen 3 nousujohteista harjoitusviikkoa. Mä erityisesti määrän puolesta ja sitten osittain tehojen puolesta riippuu, että me vaiheltiin, että oli vähän eri teemoja kuitenkin siinä. Päivärytmitys oli käytännössä
kevyt päivä, kolme aika hyvää, kovaa päivää, kevyt päivä, kaksi semmoista kovempaa päivää. Ja aika hyvin toteutettu, vaikka tässä tuli tosiaan sitä, että aika paljon joutuu säätämään, niin mekin säädetään, niin kuin sanotaan, matkaa ja tehoa, mutta tosi hyvin, että ei tullut mitään vammoja, ei tullut sairastumisia. Että aika hyvin voitiin koko ajan vetää sillä, että mikä aina käytännössä sunnuntaisin tarkennettiin, että mikä olisi viikon suunnitelma, ja sitten WhatsAppilla vaan viestiteltiin sitä, että mitenkäs nyt niin kuin näitä tehoja sun muita vielä säädetään, mutta tosi niin kuin, tuli niin kuin hyvää ehjää harjoittelukautta, tosi pitkä jakso, mikä on oikeastaan varmaan kestävyysurheilussa yksi semmoinen tosi kulmakivi siihen, että jos pidemmällä tähtäimellä haluaa kehittyä, niin kyllä pitää ehjänä pystyä harjoittelemaan pitkiä jaksoja. Niin. Toki Miika todistaa sitä vääräksi koko ajan, että on rikki, mutta kevyellä viikolla tehtiin aina kontrolli, eli tasotesti käytännössä ilman laktaattien mittaamista. Ja sitten lauantaisin vedettiin 5 kilsaa käytännössä, ei nyt ihan täysin, mutta niin kuin kova. Semmoinen yleensä oli parkrun, joku tämmöinen juoksukisa siis ihan. Mikä oli vaan sen takia, että tulee kuitenkin semmoisia vähän niin kuin anaerobisia otatuksia välillä, että ei unohdu se, että pitää kuitenkin välillä käydä oikeasti hapoillakin. Ja tosiaan varsin vähän suunnistusta. Katsotaan sitten, miltä se näyttää täällä. Harjoituspäiväkirja on My Own, niin kuin tässä muillakin, tai ei itse asiassa ollut kuin Eli-jaksolla taisi olla. Ja tuommoista settiä. Semmoinen huomio, minkä voisin mainita, niin me mitataan subjektiivista kuormittuneisuutta joka treenin päätteeksi. Eli Topi merkkaa aina harjoituksen perään 1-10, että kuinka niin kuin, kuormittunut olo oli tai että miltä se niin kuin, tuntui. 10 on niin kuin se, että kuoli ja 1 on se, että on palautuneempi kuin treeni alkaessa ja näin poispäin. Siinä on pointtina se, että kun me ei nähdä kauhean yseimmän niin kuin kasvatusten nää Topia, niin sit pystyy niin kuin pikkusen katsoa sitä, että vastaako se niin kuin tuntuma sitä tavoitetta, mikä harjoituksilla on ollut. Välillä tulee katsottua niitä vähän tarkemmin ja välillä sitten ei niin tarkasti, mutta just se, että mä koitan varmistaa sitä, että okei, että on sykettä ja kilometrivauhtia ja kaikkea muuta, mutta myös se tuntuma siitä, että vastaako nämä toisiaan ja sitä kautta nähdään se, että onko kevyitten päivien jälkeen oikeasti niin kuin valmis harjoittelemaan vai tarvitaanko lisää kevyyttä ja kaikkea tämmöistä. Kokonaisuutena sitten se näytti tolta, eli Australia on käytännössä täältä tuosta tuohon suunnilleen tuommoinen 12-13 viikon setti. Ja siinä näkee tosiaan sen nousujohteisuuden, että siinä on aina kevyt viikko, 3 hyvää harjoitusviikkoa, kevyt viikko, 3 hyvää harjoitusviikkoa, kevyt viikko, 3 hyvää harjoitusviikkoa. Sitten Suomeen, sitten tulikin flunssa ja sitten tuli vähän kevyempää vähän aikaa. Sitten tuli vielä keväällä niin Suomessa aika hyvä tuommoinen kevään harjoitusjakso kanssa sitten. Ja sitten vaihdettiin rytmitystä tosiaan siihen, kun kilpailun valmistavalla kaudella se rytmitys on vähän erilainen. Siinä varmasti sitten tuli haasteeksi, että kun suunnistusta tuli talven aikana tosi vähän, niin että miten saa sen niin kuin toimia kunnolla metsässä se askeleen ja tämmöisiä. Mutta toisaalta sitten just tämä kisakallion leiritys, maajoukkojen leiritys, mitä siinä tuli oman seuran leiritys, niin ne oli tosi tärkeässä roolissa siinä, että sai niin kuin sitä suunnistusta paljon haltuun ja sai hyvän fiiliksen sitten. Ja Topi ainakin itse on just noista leireistä, missä on ollut muita kovia paikalla, niin pitänyt tosi tärkeänä niitä koko ajan ja varsinkin kesällä sitten. Tuossa näkyy ruskeata väriä, se on niinku suunnistusta, mutta ihan kaikkea Topi ei muista aina merkitä suunnistukseksi, sanoisin, että ihan tätä sinne päin menee. Mitähän muuta oleellista tästä voisi vielä sanoa? No ihan hyvin menee. MM-valmistautuminen ei mennyt ihan putkeen. Et siinä tuli tosi hyvä, niin kuin tässä näkyy tämä harjoitusjakso käytännössä katsastuksen jälkeen. Siinä oli hyvin aikaa, 5-6 viikkoa aikaa harjoitella. O-ringillä näytti tosi hyvältä. Sieltä tuli 10 sakkiin keskimatkalla sijoitus, mikä oli niin kuin viikon pääkilpailuna siellä. Sen jälkeen tuli taas pieni flunssa, mikä aiheutti sen, että tai se on vähän vaikea sanoa, että oliko se flunssa vai mikä oli, mutta joutui tekemään kompromisseja harjoitteluun ja se sitten
näkyy ehkä siinä, että tuli vedettyä turhan kovaa just viimeinen viikko ennen MM-kisoja. Ja sitten MM:ssä ei ollut paras mahdollinen vire. En tiedä, se on tällä hetkellä niin kuin spekulaatio. Mutta nämä opettaa tämmöiset jutut ehkä. En tiedä, miten se vois sanoa. Topi voisi vähän kertoa vielä noista Norjan leireistä, että kuinka merkittäviä ne sulle on ollut. Joo, siis oli kyllä tosi hyviä, että niinku, tavallaan vaikka niinku pääsi MM-joukkueeseen ja tiesi, että on niinku hyvällä tasolla, niin sitten tavallaan siellä kun juostiin kovia aukkoja vastaan ja niinku näki sen, niin tavallaan konkreettisesti, että oikeasti kuuluu sinne, että pystyy haastamaan niitä kaikkia kovempiakin ukkoja, niin kyllä se teki mulle itseluottamukselle tosi hyvää, että oli sit kisoissa tosi paljon valmiimpi niinku tekemään sen hyvän suorituksen. Ja sitten niin mehän oltiin tosi paljon maajoukkojen kanssa siellä leireillä, että sitten niin sai oikeasti siihen maastotyyppiin semmoisen hyvä tatsi ja tiesi niinku kartasta, että oikeasti miten siellä suunnistetaan, että en muista, olisiko koskaan ollut noin hyvää valmistautumista, että ei jäänyt siitä kiinni ainakaan. Just näin. Täytyy kyllä korostaa sitä, että maajoukkueen leirit on myös niin kuin kotimaasta niitä seuranneena, niin ne on ollut ihan älyttömän hyviä, kun siellä on koko ajan tulee. Mäkin olen reaaliaikaisesti katsonut käytännössä jokaisen treenin, jonka Topi on tehnyt siellä, että sitten tietää, mitä on tapahtunut ja voi sitten heti tarttuu johonkin, jos on jotain, mikä pistää silmään tai muuten vaan tsempata, niin se on kyllä tosi tärkeää palautetta, mitä pystyy sitten niinku siellä paikan päällä valmentajat antaa ja urheilijat antaa toisilleen. Ja sitten toisaalta se, että tosiaan kotimaassakin asti pystyy koko ajan seuraa sitä, niin täytyy kyllä antaa hattua maajoukkueen valmennukselle, että hyvää duunia on sillä soralla tehty. Ja tosiaan meillä oli tavoitteena tällä kaudella kehittää suorituksen hallintaa erityisesti, ja siihen ollaan just kiinnitetty huomiota sitä, että on tehty aina valmistautumistreenejä, ja sitten kisoja on aina vähän WhatsAppilla tai muuten keskusteltu niistä, ja niinku koettu saada sitä oikeaa semmoista niinku oikeaa asennetta tai semmoista niinku oikeaa olotilaa siihen suoritukseen. Ja kyllä se tänä vuonna niinku muutamia kertoja alkanut nyt napsahtelee kohille, että oikeastaan viime vuonna, viime keväänä näkyy jo se, että vauhti alkaa riittää ihan hyvin parhaita suomalaisia vastaan maastossa, mutta sitten tosiaan ne suoritukset, siellä tulee kuitenkin virheitä edelleen aika paljon. Ehkä just sen takia, että kun Topin fysiikka on kehittynyt viime vuosina tosi voimakkaasti, niin sitten vähän on haasteita. Niin tavallaan siitä, mitä Janne sanoikin tuossa suunnistustaidosta, niin kyllä mä oon aika lailla sillä linjalla, että kun reenit on mennyt tosi hyvin ja tavallaan tietää, että niinku on kunnossa ja se itsevarmuus on kova, niin kyllä silloin tuppaa ne rastitkin löytyy ja sitten tavallaan kun on ollut taas vähän vaikeeta ja ehkä ollut jotain sairauksia, niin vaikka sitä kui koittaisi itselleen niinku hakea sellaista itseluottamusta, niin kyllä sitä vaan niinku, ei se aina löydy ehkä se paras vire silloin. Et kyllä niinku, kun oli näin hyvä harjoituskausi takana ja niinku hommat on mennyt aika lailla niinku toivonutkin, niin kyllä niin oli tosi hyvä tilanne lähteä tuohon kisakauteen ja ties, että niin mahdollisuudet on vaikka mihin. Jes, itäs tuolta vielä. Meidän ajattelu tosiaan on se, että pärjätä voi kaikilla matkoilla. Ja tosiaan panostan siihen, että se niinku kehittyminen jatkuu päivästä toiseen. Ihan niin kuin Sepi tuossa alussa Eliaksen kanssa esitteli tätä filosofiaa, että huomenna ollaan parempia tai tänään ollaan parempia kuin eilen. Ja nyt on tosiaan opittu aika paljon tänä vuonna esimerkiksi näistä asioista, mitkä fyysisesti toimii. Ja sitten toisaalta nyt katsotaan syksyn mittaan, että miten saadaan sitten taas sprinttivauhtia, kun on tosiaan sprinttipainotteinen maailmankappi loppusyksyllä. Ja tavoitteena tietysti päästä ensin mukaan joukkueisiin. Katsotaan, tänään ainakin karsintakisassa näytti, että ihan palikat alkaa olla kohdallaan siihen, että huomennakin on palikat kohdallaan ja kaikki kisamuodot tosiaan kelpaa. Että se on ihan mielenkiintoinen asetelma nyt, kun ensi kesänä on sitten uusi kisamuoto, knockout-sprintti myöskin mukana, että millä tavalla me sitten ihan niin kuin maajoukkuetasolla kisakallion ryhmässä ja seuroissa otetaan sitten sitä knockouttia huomioon esimerkiksi. Toivoisin kyllä seuroilta ja
seurayhteistyöltä sitä, että aika paljon jopa tämmöisiä ihan ilta-knockoutteja, seurojen välisiä pikkukisoja ja kaikkea vastaavia alettaisiin virittelemään nuorille suunnistajille ja vanhemmillekin myös, että me tarvitaan niitä harjoitustilanteita ja mitä enemmän niitä järjestää eri puolilla Suomea, niin meidän parhaat huiputkin on siellä paikalla sitten aina silloin tällöin. Ja toivotan tietysti, että ne nuoret sieltä EM-kisosta sun muista, niin pääsee kans harjoittelemaan niitä knockoutteja ja muita sprinttejä. Että ensi kesänä ei jaeta muita arvokisa- tai MM-mitalleita kuin sprintissä, niin mennään. Mutta tietysti meidän tavoite on, että ensi kesänä Topi juoksee sekä MM-kisat että EM-kisat. Ja ajallisestihan ne sopii, että siinä on yli kuukauden väli kuitenkin kisojen välissä, niin siihen kerkii tehdä pienen harjoitusjaksonkin ja muuttaa vähän sitä maastoaskelta. Että ihminen on aika sopeutuvainen kuitenkin eri alustoihin, niin kyllä se onnistuu varmasti. Et ei kai tässä sen kummempaa. Onko jotain mietteitä vielä Topille? Kiitos kysymyksiä.